Matkalla kohti. Ykkösen johdolla tullaan. 1-2-5 järjestyksessä. 3-4. 1-5. 2-3-4 edelleen. Vitonen tuntuu kiristävän kiristä. Ykkönen pitää pintaansa sitkeästi. Ja kiristää se ei ole kuumaakaan periksi. Ykkösen johdolla tullaan edelleen. Vitonen yrittää saavuttaa sitä tulee rinnalla. Jättää se ohjaksi. Tulee todella rauhokkaasti vahvasti, mutta maalissa 5-1-3-4-2. Eli näin se sitkeys palkittiin, kun jaksoi vain sinnikkäästi yrittää ja vauhtia kimpeissä riittää. Todella vauhdikkaasti. Eli Afgaani vinttikori juoksee siellä. Erittäin vauhdikasta menoa sieltä tullaan. Kaunit kaartioseen. Siellä kakkosen johdolla todella sähäkästi kakkonen lähti, ykkönen seuraa, yrittää rinnalle, kakkonen pitää pintansa, 2-1 järjestyksessä tullaan vielä takasuoralle, edelleen 2-1, nyt ykkönen rupeaa kuittaamaan sitä, ykkösen johdolla 2-1, 5-3, siellä keskenään, neuvot siellä viimeisenä päivänä, neuvot siellä oikealla, maa suoraan, 1-2, 1-2 maalissa, sitten 3-4 ja 5.